Hei kaikille, tervetuloa lämpimästi tähän Karjalan teologisen seuran syksyn toiseen yleisöiltaan. Mun nimi on Lotta Valve ja olen Karjalan teologisen seuran puheenjohtaja tänä vuonna ja toimin täällä Itä-Suomen yliopistossa eksegetiikan ja klassisten kielten yliopiston lehtorina. Ja nyt minulla on ilo toivottaa puhujaksi Antti Kyytsenen, teologian tohtori, joka on väitellyt omasta oppiaineestani eksegetiikasta viime vuoden keväällä, eli semmoinen noin reilu 1,5 vuotta sitten. Ja Antti on perehtynyt erityisesti tunteisiin Raamatussa, ja hän toimii päivätyökseen nykyään pappina Pielisen suun seurakunnassa, ja tänään hän puhuu meille aiheesta, kun kertomus koskettaa Raamatun tekstit tunteiden tulkkina. Tosi hieno saada sinut, Antti, tänne mukaan, lämpimästi tervetuloa, ja floor is yours, vai miten se Lontoon kielellä sanotaan? Kiitos. No niin, hyvää iltaa teille kaikille. Mukava olla täällä ja kiitos Lotta esittelystä tässä. Ja sanotaan tässä nyt vielä taustasta sen verran, että jos mä jotain omituista täällä puhun teologiksi, niin se johtuu todennäköisesti siitä, että mulla on insinööritausta, niin se todennäköisesti vaikuttaa. Mutta pidemmittä puheitta lähdetään tunteiden ja Raamatun kertomusten maailmaan. Voidaan vääntää insinöörivitsiä siitä, että kuinka monta insinööriä tarvitaan saamaan tämmöinen kaukosäädin toimimaan. Auttaako se, jos on jotenkin jumittanut sen, jos painetaan tosta? Auttaako se mitään? Ei. Sitten täytyy varmaan katsoa. Okei, nyt se satturia. No niin, kiitos. Eli tarkoitus on pikkusen johdatella ensin aiheeseen, minkä jälkeen esittelen metodin, millä tarkastelen kertomuksia tunteiden ja tunnevaikuttamisen näkökulmasta. Ja sen jälkeen sitten katsotaan vanhasta testamentista yksi esimerkkikertomus, Jeremian kutsuminen sitten Uudesta testamentista, veron maksamisesta keisarille. Ja sitten loppuun otetaan tämmöistä tunteiden ilotulitusta tuhlaajapoikavertauksen muodossa ja sitten vielä muutamia johtopäätöksiä. Eli käytännössä tuo mun tutkimus on ollut osa Parables as Persuasive Narratives, Suomen Akatemian projektia, ja siinä tosiaan ollaan tutkittu vertauksia suostuttelevina kertomuksina. Ja tunteilla on aika merkittävä rooli, kun ihmiset tekee päätöksiä, ja samoin siinä, kun pyritään suostuttelemaan joitain ihmisiä. Siitä on vähän nyt erilaisia näkökulmia, kuinka paljon, mutta pari vertauskuvaa historiasta niin antaa niin kuin perspektiiviä. Antiikin kreikkalaiset oli sitä mieltä, että järki ja tunteet on hevosvaljakon 2 hevosta ja ohjasta, ja sitten vähän niin kuin yrittää niitä siinä hallita. No, intialaiset on vähän enemmän tunteiden kannalla, eli siellä verrataan tunteita elefanttiin ja järki on ratsastaja sen selässä. Tietysti jos elefantti päättää lähteä menee johonkin suuntaan, niin ratsastaja hyvä, jos pystyy kyydissä pysymään. Eli merkittävä rooli joka tapauksessa. Ja kertomuksissa esiintyy tunteita aika paljonkin. Oikeastaan tunteet on yksi niistä menetelmistä, millä tavalla kertomukset imasee yleisöä mukaansa. Eli ja sitten kertomuksissa olevat tunteet pyrkii myös vaikuttamaan siihen, että millä tavalla yleisö esimerkiksi jostain asiasta ajattelee. Eli kun te katsotte vaikka Netflixistä jotain sarjaa ja eläydytte siihen sarjaan, niin samalla se sarja jollain tavalla alitajuisesti vaikuttaa siihen, millä tavalla te asioista tunnette, millä tavalla se ohjaa teitä tai meitä ajattelemaan näistä asioista. Tunteita on analysoitu suhteellisen vähän eksegetiikassa ja erityisesti vertaustutkimuksessa, mutta sitten toinen tämmöinen vähän niin kuin enemmän katveessa oleva osa-alue on perustunteiden teoria, mistä kerron sitten hetken kuluttua vähän tarkemmin. No, mikä se tunne sitten on? Se on sinänsä hyvä kysymys, koska nykypsykologia ei osaa antaa semmoista yksiselitteistä määritelmää, että tunne on täsmälleen tämmöinen. Mutta joitain suuntaviivoja meillä kuitenkin on. Eli tunteeseen liittyy jonkinlainen havainto.
Se voi olla ulkoinen, tulee vaikka leijona vastaan, niin silloin todennäköisesti pelästyy. Tai sitten se voi olla jonkinlainen niin kuin sisäinen, että jos vaikka muistelee jotain tapahtumaa, siitä voi herätä iloa tai suuttumusta tai jotain vastaavaa. Ja sitten tunteeseen liittyy reaktio. Se voi olla fyysinen reaktio joissain tapauksissa. Se reaktio voi joissain tapauksissa olla ennen kaikkea korvien välissä, mutta kumminkin jonkinlainen reaktio siinä yleensä tulee. Tunne kestää suhteellisen vähän aikaa, eli jos verrataan vaikka tunnetilaan, oletetaan, että on joku vaikka menettänyt läheisen ihmisen, niin saattaa olla surullinen tunnetila, joka kestää sitten hyvinkin pitkiä aikoja. Tai sitten voi olla luonteen piirre, voidaan ajatella, että joku on iloinen luonteeltaan, niin tunteet on kuitenkin semmoisia niin kuin suhteellisen rajallisen pituisia. Ja useimmiten tunteet on joko positiivisia tai negatiivisia. Todennäköisesti evoluutiosta johtuen suurin osa perustunteista on negatiivisia, eli positiivisia on selkeästi vähemmän. No, jos mietitään sitten näitä eri koulukuntia tunteiden tutkimuksessa, niin ensimmäinen koulukunta on sitä mieltä, että tunteet on ihmisille suurin piirtein universaaleja, koska meillä ihmisillä on nyt biologinen tausta, mikä on evoluution tulosta ja näin päin pois. Eli jonkinlainen vähintään yhteinen tämmöinen juuri pitäisi olla kaikilla tunteilla, perustunteilla nyt ainakin. Sitten toinen koulukunta, jos vähän kärjistetään, on sitä mieltä, että oikeastaan kaikki tunteet on kulttuurisidonnaisia. Eli meillä suomalaisilla on täällä omat tunteemme ja japanilaisilla omat ja näin päin pois. Eli tunteet on niin kuin pelkästään kulttuurin tuotosta. Jos lähdetään vähän vielä hiuksia halkomaan, niin voidaan mennä vielä pienemmälle tasolle, että onko niin kuin tunteet oikeastaan henkilökohtaisia. No, vallitsevat teoriat on pikkusen näiden ääripäiden välissä. Itse olen enemmän tuolla perustunteiden puolella. Ajattelen, että se tarjoaa semmoisen selkeän mallin, millä pystyy soveltamaan usean eri kontekstiin tunneteoriaa, ja samalla sitten oman tutkimuksen mukaan se antaa kuitenkin suhteellisen luotettavia tuloksia. No sitten jos otetaan se analysointimalli pähkinänkuoressa, siellä on aika monta laatikkoa, mutta tuossa ensimmäisellä tasolla tarkastellaan pelkästään tunnetta kertomuksessa. Ja vertaus on pikkusen monimutkaisempi kertomus kuin tämmöinen joku tavallinen kertomus, mitä jonkun toisen kertomuksen hahmo ei kerro. Eli sen takia käydään tämä monimutkaisempi läpi tässä ensin. Eli ensin katsotaan tasolla 1, että mitä tunteita sieltä kertomuksen sisältä löytyy. Mitä tunteita vertauksen sisältä löytyy. Ja tuossa nyt näkyy ne perustunteet, mitä mä käsittelen, eli pelko, suuttumus, inho, onni, suru ja yllätys. Sitten mä täydennän tätä kuusikkoa myötätunnolla, koska se on joissain Jeesuksen vertauksissa hyvin keskeisessä asemassa, esimerkiksi meidän tämän päivän esimerkissä. Ja sitten häpeällä täydennän myös, koska 2000 vuoden takaisessa Lähi-idän kulttuurissa oli tämmöinen kunnia-häpeä-kulttuuri, eli häpeä pyrittiin välttelemään ja kunniaa tavoittelemaan. Sitä on ajateltu, että se oli tietynlaista tämmöistä peliä, missä pyrittiin sitten keräämään vähän niin kuin kunniapisteitä ja välttelemään virhepisteitä. Eli ensin katsotaan, mitä tunteita se tarina on syönyt, mitä siellä näkyy. Ja jotkut tunteet mainitaan ihan suoraan, ja sitten siihen liittyy se, että mikä sen tunteen heräte on ja mitä se tunne aiheuttaa. Sitten jossain tapauksissa kerrotaan semmoisia vahvoja viitteitä siitä tunteesta. Eli siellä on olemassa esimerkiksi se heräte ja sitten siellä on olemassa se tunteen aiheuttama reaktio. Jos otetaan esimerkki laupiaasta samarialaisesta, niin siellä kerrotaan, että se samarialainen tunsi myötätuntoa, mutta sitten siellä kerrotaan papista ja leeviläisestä, jotka kiersi tien toiselta puolelta sen puolikuolleeksi piestyn miehen ohi. Ja inhoon liittyy tunteena se, että otetaan etäisyyttä asioihin, eli siihen liittyy se reaktio. Ja sitten jos ajatellaan, että joku on piesty puolikuolleeksi, niin todennäköisesti on näkyvillä verta. Saattaa olla, että on menettänyt vaikka suoliston hallinnan ja näin päin pois. Eli on myös näitä herätteitä sille inholle. Puhumattakaan sitten, että jos on näitä puhtaussäädöksiä, mitkä vaikuttaa, niin ne on saattanut entisestään herkistää inhoa. Sitten on heikompia viitteitä, eli ei ole muuta kuin pelkästään se heräte tai
reaktio, ja ne on sitten luonnollisesti vähän epävarmempia kuin nämä suoraan mainitut tai sitten vahvoilla viitteillä olevat tunteet. Sitten siirrytään tasolle 2, eli miten se vertauskertomus asettuu kontekstiinsa evankeliumissa. Keitä siellä on yleisönä? Kerrotaanko yleisön suhtautumisesta vaikka Jeesukseen jotenkin? Minkälainen yleisön reaktio on sen kertomuksen jälkeen? Ja sitten myös analysoidaan sitä, että millä tavalla se vertaus pyrkii siellä evankeliumitekstin sisällä vaikuttamaan yleisöön. Esimerkiksi fariseuksiin ja lainopettajiin joissain tapauksissa. Ja käytännössä siinä on 2 eri päätyökalua, millä nämä kertomukset toimii. Toinen on vähän niin kuin tarinan imu, kuinka voimakkaasti se kertomus sieppaa yleisön mukaansa. Ja yleensä, mitä enemmän siellä on tunteiden vuoristorataa siellä kertomuksessa, niin sitä voimakkaammin se nappaa yleisön mukaansa. Toinen on sitten samaistumiskohde, eli kehen se kertomus ohjaa yleisöä samaistumaan. Ja tätä samaistumista ohjataan sillä, että kenen näkökulmasta sitä kerrotaan, sitä kertomusta, kenen tunteita siellä kuvataan, kenen ajatuksia siellä kuvaillaan ja näin päin pois. Ja samaistumiskohde voi myös vaihtua siinä kesken kertomuksen. Eli jos aletaankin kuvaa jonkun toisen henkilön sisäistä maailmaa. No sitten tuolla 3. tasolla siirrytään tämmöiseen sisäisyleisön tai ihannelukijan maailmaan. Ja tämä ihannelukija on tämmöinen kirjallisuuden tutkimuksen käsite, ja siinä siis oleellista on, että se ihannelukija, sisäisyleisö, tietää täsmälleen sen, mitä kertoja olettaa hänen tietävän, mutta ei mitään enempää. Eli käytännössä, kun me luetaan Jeesuksen vertauksia tai raamattua, niin ihanneyleisö ei tiedä tätä meidän 2000 vuoden aikana kehittynyttä teologiaa. Eli tavallaan se ei ainakaan ohjaa sitä heidän tulkintaa, miten he ottaa sitä tekstiä vastaan. Se voisi olla tämmöinen iso ero verrattuna tämän päivän kristittyyn lukijaan ja sitten siihen tavallaan ihanneyleisöön, joka ajatellaan, että eli silloin 2000 vuotta sitten. Samalla tuohon niin kuin tasolle 3 huomioidaan myös se, että miten se koko evankeliumi esimerkiksi on edennyt siihen mennessä. Eli jos vertauskertomus on siellä evankeliumin lopussa, niin yleensä on ohjattu siihen suuntaan, että Jeesus on kertomuksen sankari. Usein fariseukset ja lainopettajat on jollain tavalla vähän vastustajiksi kuvattu. Eli tavallaan yleisö niin kuin todennäköisesti on siinä tietyllä tavalla Jeesuksen puolella, jos siinä on vaikka jonkinlainen välien selvittely tai kiistakysymyksen käsittely menossa. Eli tavallaan niin kuin aina ylempi taso rakentaa alemman varaan, ja sitten kun tunteet ei ole semmoisia valitettavasti toimi niin kuin matemaattinen funktio tai kellokoneisto, niin tavallaan jos tulee vähän tulkintaerimielisyyksiä, että miten ne menee, niin tavallaan nämä eri tasot sitten tekee vähän läpinäkyvämmäksi sitä, että missä kohtaa ne ladut alkaa erkanemaan. No, sitten tässä on tämä pelkistetty taso, eli jos ei ole vertauksesta kyse, vaan esimerkiksi nyt siitä Jeremian kutsumisesta, niin meillä tavallaan on pelkästään se kertomus ja sen konteksti, ja sitten on se sisäisyleisön tai ihanneyleisön taso. Eli ollaan pikkusen yksinkertaisemmalla mallilla liikenteessä. Ja kirjallisuuden tutkimusta, jos joku on harrastanut, niin tuommoinen Booth Chapmanin malli on sitten se, millä liikutaan näiden tasojen välillä. Siitä nyt ei tässä yhteydessä enempää. Sitten pelkistetty kuvaus tunteesta. Siinä menee nuo siniset laatikot, eli on olemassa jonkinlainen heräte, joka aiheuttaa tunteen, ja tunne johtaa jonkinlaiseen reaktioon tai toimintaan. Se on niin kuin se karvalakkimalli. Mutta oikeasti se ei ole ihan näin yksinkertaista. Eli tuo vihreä laatikko, monet tunteet aiheuttaa spontaaneja reaktioita. Jos vaikka säikähtää, niin saattaa hätkähtää vähän taaksepäin, saattaa päästä jonkinlainen vaikka kiljahdus tai jotain muuta, ja niihin ihminen ei pysty hirveästi vaikuttamaan. Sitten on näitä henkilökohtaisia ja kulttuurisia tekijöitä, mitkä vaikuttaa. Yksi hyvä esimerkki on inho ruokaan liittyen. Ranskalaiset tykkää syödä etanoita. Jossain muissa maissa niin porukka saattaa olla vähän, että ei kiitos mulle. Saattaa tulla semmoinen inhon reaktio. Tai sitten jos ajatellaan henkilökohtaisia tekijöitä, yleensä vallankäyttäjäasemassa olevat hermostuu tai osoittaa suuttumuksensa herkemmin alaisilleen kuin mitä alainen osoittaisi sitten tälle esihenkilölle. Ja monessa Jeesuksen vertauksessa siellä on tämmöinen aika ankara kunkku tai isäntä, joka sitten
todellakin osoittaa sen suuttumuksensa tai pettymyksensä, toisin kuin hänen sitten palvelijansa. Eli jollain tavalla myös nämä henkilökohtaiset ja kulttuuriset tekijät sitten vaikuttaa siihen. No, lähdetään meidän ensimmäiseen esimerkkiin, Jeremian kutsuminen. Ja tuolla nyt on vihreällä tämmöisiä vähän niin kuin positiivissävytteisiä kohtia, mitkä viittaisi positiivisiin tunteisiin. Sitten oranssilla on tämmöisiä vähän enemmän negatiivissävytteisiä. Ja sitten punaisella tuolla on tuo pelkää maalattu, eli siinä on niin kuin selkeästi pelko mainittu. Eli käytännössä Jumala kutsuu Jeremiaa. Jeremia vastustelee, että ei hänestä nyt oikeastaan ole mihinkään. Ja sitten Jumala vakuuttelee, että ei tarvitse pelätä, että Jumala on hänen kanssaan ja niin edelleen. Ja jakeessa 10 vielä tulee sitten tämä näkemys siitä, että tuolla on repimistä ja särkemistä, tuhoamista ja hävittämistä, mutta sitten myös tavallaan positiivinen loppuvire rakentamisen ja istuttamisen kautta. Lähdetään katsomaan, mitä se kertomus itsessään on syönyt. Eli siellä on suora maininta pelosta. Älä pelkää ketään. No jos mietitään, että mikä tuossa voisi sitten pelkoa aiheuttaa, onko se tavallaan huoli siitä epäonnistumisesta. Eli Jeremia pyrkii vähän niin kuin välttelemään tai pakenemaan, että minä olen niin nuori, en minä osaa puhua. Eli onko siinä tosiaan se, että huoli siitä omasta epäonnistumisesta, voiko siellä olla taustalla esimerkiksi siitä, että joutuu häpeään, jos epäonnistuu, tai sitten tulee jollain tavalla surullinen olo siitä, että epäonnistuu. Eli haluaa vältellä sitä tilannetta. Tai sitten voi olla huoli myös omasta turvallisuudesta. Eli se on siellä aiheuttamassa sitä pelkoa. Ja jos lukee Jeremian kirjaa vähän pidemmälle ja kaveri heitetään kaivoon, niin ehkä se huoli omasta turvallisuudesta nyt ei niin kuin täysin tuulesta temmattu ole siinä ollut sitten. No sitten siellä on heikompia viitteitä. Eli tavallaan niin kuin tulee jonkinlaisia mainintoja herätteistä. Eli tavallaan jos Jumala ilmaisee, että Jumala on valinnut, Jumala lupaa olla henkilön kanssa, niin todennäköisesti jonkinlainen onnistumisen elämys tai tämmöinen, että aika hienolta kuulostaa. Ja sitten tämä rakentaminen ja istuttaminen, eli tavallaan tämmöinen kasvun, toivon näkökulma siellä lopussa, niin voisi myös tuoda iloa. No sitten siellä on myös näitä surua, viitteitä surusta, viitteitä pelosta, eli tavallaan siellä lopussa sitten on näitä tuhon näkökulmia. Ja jos nyt ajattelee, että vaikka johonkin kaupunkiin sitten mennään tuommoista julistamaan, niin kyllähän se saattaa vähän sen niin kuin säikäyttää, että mitäs tässä nyt on oikein tulossa. Varmaan tässä nykyisessä maailmantilanteessa, jos kuunnellaan, että joku suurvaltajohtaja uhoaa jotain, niin kyllä siinä saattaa itse kukin vähän säikäyttää. Ja sitten myös tämä häpeä, mistä oli jo puhetta, eli tavallaan, että jos ei tavallaan olekaan se sana hallussa, jos yleisö ajattelee kanssa, että tuo on niin nuori, että ei sitä tarvitse tosissaan ottaa, niin ja siinä voi kanssa sitten tulla tämmöistä negatiivista kokemusta. No sitten mennään vähän tarkemmin sinne tasolle 2, mietitään sitä ihannelukijan näkökulmasta. Eli ollaan ihan Jeremian kirjan alussa. Ei oikein tiedetä, kuka se Jeremia on. Eli ajatellaan, että se ihannelukija olisi tekstin äärellä niin kuin ensimmäistä kertaa. Mutta kuitenkin, että jos Jumala on valinnut, niin todennäköisesti ihan hyvä tyyppi siinä varmaan on kyseessä. Ja siinä kun katsottiin niitä eri värejä, niin siellä on sitä tunteiden vaihtelua, mennään positiivisesta negatiiviseen ja sitten mennään sen pelon myötä ehkä pikkusen vielä syvemmälle negatiiviseen ja vähän taas positiivisempaa Jumalaan kanssa ja sitten siellä lopussa sitä tuhon maalailua, mutta myös sitä kasvun maalailua. Eli jollain tavalla tarina todennäköisesti imasee mukaansa. Ja samaistuminen sitten ehkä erityisesti Jeremian näkökulma. Eli ajattelen, että jos niin kuin sisäisyleisössä ajattelee, että on nuoria henkilöitä, niin ehkä helpompi samaistua. Mutta sitten myös ehkä vanhemmat henkilöt todennäköisesti muistaa, että jos on pojiteltu tai tytötelty jossain vaiheessa, ei otettu tosissaan sen nuoren iän takia,
niin kyllä sieltä löytyy sitten samaistumispintaa myös niin kuin varttuneemmalle yleisölle. No sitten nämä kertomuksen tunteet herättää myös yleisössä tunteita, eli siinä niin kuin tavallaan myötä eletään sitä Jeremian kokemia tunteita, ja samalla sitten myös tulee nämä Jeremian tehtävät, missä sitten tulee tämä niin kuin, tuhon näkökulma ja rakentamisen näkökulma myös. No sitten jos mietitään yleisesti, että onko tämä niin kuin tämmöinen voimaantumiskertomus, herää kysymyksiä, onko minusta tähän, ja vastaus on tavallaan, että on, jos Jumala on kanssa. Eli tavallaan niin kuin semmoinen positiivinen pohjavire, jos nyt otetaan tämmöinen pieni pätkä Jeremian kirjasta. Ja sitten tuolla lopussa myös tämä, että siellä on sitä rankkaa tuhon kieltä, mutta sitten siellä on myös se toivon näkökulma, eli siinä on vähän semmoinen positiivinen pohjavire. Yleensä jos mietitään kertomuksia, niin kaikista parhaiten mieleen jää ne, joissa se loppu on jollain tavalla surullinen. Ei ole pelkästään suomalainen ilmiö, vaan on ihan maailmanlaajuinen ilmiö. Eli jollain tavalla tragediat jää mieleen paremmin kuin komediat. Siirrytään seuraavaan esimerkkiin, eli kysymys veron maksamisesta keisarille. Ja tässä siis Jeesus on vertauksilla vähän piikitellyt vähintään ylipappeja, lainopettajia, fariseuksia, ja nyt sitten vähän nämä lähettää revanssimielessä sitten urkkioita, että jos saisi Jeesuksen sanoistaan kiinni ja sitten maallisen tuomioistuimen eteen. Ja sitten tulee kysymys siitä, että onko oikein maksaa veroa keisarille vai ei. Ja Jeesus sitten vastaa tähän. Eli tässä nyt tullaan sitten vähän tähän kunnia- ja häpeän maailmaan samalla. Katsotaan niitä hetken kuluttua tarkemmin, mutta tavallaan niin kuin tämä kunniakysymys tulee tuossa vihreällä olevassa ja sitten tuolla lopussa oranssilla sai heidät ymmälle. Eli siinä on niin kuin, kuvataan yllättynyttä reaktiota. Eli jollain tavalla siinä nyt sitten Jeesus yllättää nämä kyselijät, ja kun se on nyt oranssilla, niin ehkä jonkinlainen negatiivinen tunnevirtaus siellä sitten on kanssa menossa. Lähdetään taas katsomaan kertomuksen sisällä olevia tunteita. Eli yllätyksestä on suora maininta. Yllätystunteena on semmoinen, että se kohdistaa ihmisen huomion siihen asiaan, mikä ihmisen yllättää. Ja se tapahtuu automaattisesti. Eli tavallaan, jos on joku asia yllättävä vaikka kertomuksessa, niin se taas jää paremmin mieleen. Yllätystä tunteena käytetään tarinoissa myös tehokeinona, koska semmoiset tarinat, missä on yllättäviä elementtejä, muistetaan paremmin, niistä puhutaan enemmän ja niitä levitetään laajemmalle kuin semmoisia kertomuksia, missä ei yllättäviä elementtejä ole. Ja tässä nyt se yllättävä elementti on Jeesuksen vastaus, ja se yllätys ohjaa sitä huomiota siihen. Ja yllätys on siinä mielessä poikkeuksellinen tunne, että sillä lähtökohtaisesti ei ole niin kuin, että onko se positiivinen vai negatiivinen. Mutta se muuttuu hyvin äkkiä joko positiiviseksi tai negatiiviseksi. Ja tässä tapauksessa nyt sitten kyselijöiden näkökulmasta niin muuttuu epämiellyttäväksi, eli se aiheuttaa häpeää. Meillä täällä Lauri on siitä kirjoittanut, että kuinka kun Jeesus kysyy sitä denaarin rahaa, todennäköisesti ollaan temppelialueella vielä. Ja siinä on sitten keisarin kuva, epäjumalan kuva. Niin siinä ei kovin hurskaalta ainakaan kyselijä näytä, kun epäjumalan kuva on siinä ojentamassa toiselle. Eli siinä on niin kuin tämmöinen ulottuvuus ja todennäköisesti sitten jonkinlaista häpeää aiheuttaa. Sitten siellä on vahvoja viitteitä. Eli ensinnäkin tuossa ihan tarinan kontekstissa jollain tavalla suuttumus. Eli Jeesus on kritisoinut lainopettajia ja ylipappeja. Ja todennäköisesti siinä on jonkinlaista häpeää ollut mukana, mutta kun lähetetään niin kuin tarkoituksena yrittää vahingoittaa, niin todennäköisesti jonkinlaista suuttumusta siellä on taustalla. Eli yksi suuttumuksen reaktio on se, että yritetään antaa toiselle takaisin samalla mitalla tai ehkä vähän enemmän, aiheuttaa sitä vahinkoa toiselle. Ja tämä nyt hyvin voimakkaasti viittaisi siihen, että
että siellä on sitä suuttumusta nyt näiden urkkioiden taustalla tai ainakin vähintään taustajoukoilla. No sitten siellä on tähän häpeään liittyen viittauksia, eli tämä Jeesuksen vastaus. Ja häpeä aiheuttaa semmoista, että jos mä nyt täällä kunnon sammakon suustani päästäisin, niin todennäköisesti haluaisin mennä piiloon tonne puhujanpöntön sisälle tai alle tai jotain. Eli jonkinlainen vetäytyminen tilanteesta. Ja siinä kuvataan, että nämä, jotka tuli Jeesusta tenttaamaan, niin ne sitten vaikeni eikä halunnut enää sitten kysellä mitään. Eli siinä tuli tämmöinen tietynlainen vetäytyminen siitä tilanteesta pois. No sitten siellä on heikkoja viitteitä. Ja tämä on nyt sitten myös sitä kunnia- ja häpeä-asiaa. Eli tavallaan, että jos kieltäytyy maksamasta veroa hallitsijalle, tavallaan rikkoo lakia, niin erityisesti tuommoisessa kunnia- ja häpeäkulttuurissa se on tietynlainen tämmöinen haaste tälle vallankäyttäjälle. Ja asettaa vallankäyttäjän häpeään, jos hän ei millään tavalla pysty puolustamaan sitä omaa oikeuttaan, ylläpitää niitä lakeja tai kerätä niitä veroja. Ja sen takia siinä on tämä, että joutuu maallisen esivallan kanssa ongelmiin, jos kieltäytyy maksamasta. Tai mikä nyt ainakin näiden tenttaajien tavoitteena oli. No sitten Jeesuksen vastaus, eli antakaa Jumalalle, mikä Jumalan on, ihminen Jumalan kuvana. Niin herää kysymys, että entäs sitten, jos ihminen ei annakaan itseään täysin Jumalalle tässä kertomuksen kontekstissa? Niin eikö se ole kanssa myös niin kuin tavallaan Jumalan häpäisemistä? Ei anneta Jumalalle sitä, mikä Jumalalle kuuluu. Siinä ei välttämättä joudu napit vastakkain maallisen esivallan kanssa, mutta kyllä siinäkin saattaa pikkusen huolta tulla, että jos Jumala suuttuu sitten tämmöisestä. Erityisesti kun ajatellaan, että siis ollaan Jerusalemissa ja todennäköisesti siellä temppelialueella. Eli tavallaan tämä niin kuin Jumalan viha siinä yleisölle ei nyt ainakaan mikään semmoinen yhdentekevä juttu ole. Eli myös toinen ulottuvuus tässä kunnian ja häpeän näkökulmissa. No sitten mennään tähän, että mitä siellä sitten ihanne yleisölle voisi olla. Eli tavallaan siinä on näitä tunteiden vuoristorataa. Jeesus yritetään laittaa pinteeseen. Se tukee sitä, että tavallaan hyppää sinne tarinan imussa sinne tarinan maailmaa. Mutta tässä ei ole semmoista selkeää samaistumiskohdetta. Eli todennäköisesti yleisö on semmoisessa tarkkailijan roolissa, että mitäköhän tuolla tapahtuu. Siellä ei ole semmoista selkeää hahmoa, kehen samaistua. Jeesus on vähän turhan kaukainen tämmöiseen. Ja samoin myös sitten, kun tiedetään, että nämä urkkijat on ehkä vähän semmoisia, voisiko sanoa, haastajia, pahiksia tai näin, niin sekään nyt ei hirveän houkutteleva samaistumiskohde on. Eli tarkkailijan roolissa todennäköisesti. No sitten jos mietitään yleisöä, niin tämä on kumminkin Luukkaan evankeliumin aika loppupuolella. Eli vähän niin kuin lievää ärtymystä tai suuttumusta, että siellä ne vastustajat nyt taas yrittää saada Jeesuksen jollain tavalla ansaa. Eli on niin kuin selkeästi Jeesuksen puolella. Mutta sitten samalla yllätys tästä Jeesuksen vastauksesta, koska se vastaus jollain tavalla on hyvin erikoinen siinä. Se ei ole tämmöinen niin kuin vastaus kysymykseen, vaan se on se, että pyydetään näyttämään sitä denaarin rahaa. Ja se taas ohjaa myös tämän sisäisyleisön, ihanneyleisön huomiota siihen Jeesuksen vastaukseen. Ja sitten lopussa vielä yleisön näitä omia tunteita, eli Jeesus selviää ikään kuin voittajana siitä, jos sen ajattelee tämmöisenä niin kuin vastakkainasetteluna siinä, niin siitä tarinan sankari kun selviää, niin se on tämmöinen positiivinen, iloinen asia. No, jos miettii, että mitä tämä kertomus sitten kertoo, niin mun mielestä se korostaa sitä, että siinä ollaan selkeästi niin kuin tämmöisellä vaaran vyöhykkeellä, jossa ei anneta esivallalle, mitä esivallalle kuuluu, keisarille, mikä keisarille kuuluu, niin joutuu ongelmiin. Mutta myös samalla, että jos ei anna Jumalalle, mitä Jumalalle kuuluu, niin silloin joutuu ongelmiin. Ja kun Jeesus käyttää aina välillä tätä kalva-homer-menetelmää, eli kuinka paljon enemmän Jumala toimii jollain tavalla, jos maallinen esivalta toimii jollain tavalla, niin tietyllä tavalla tästä välittyy semmoista kuvaa, että
Että ei ole mikään semmoinen nokkela vastaus tai näppärä väistöliike tai vastustajien nolaaminen, vaan Jeesuksella tulee tässä se viesti, eli tavallaan se vaatimus, että ihmisen tulee antaa itsensä Jumalalle Jumalan kuvana, jos keisarille annetaan kolikko, missä on keisarin kuva. Eli tavallaan niin kuin mun mielestä tunnevaikutus tässä korostaa sitä Jumalalle kuulumista, tuo siihen semmoisen tietynlaisen ultimaattumin muodon, eli voimakkaan vaatimuksen, että tällä tavalla pitäisi toimia. Ja tätä vastausta korostaa sen yllättävyys, eli tavallaan kun se ohjaa sitä yleisöä keskittymään just siihen vastaukseen, niin silloin se jää jollain tavalla tuonne takaraivoon kaihertamaan ja on entistä vaikuttavampi. Mennään meidän viimeiseen esimerkkiin, tuhlaaja poika. Siellä nyt joutuu ehkä ainakin takarivi silmiä siristelemään, että näkyy, toivottavasti näkyy, mutta siellä on sitten näitä tunteita pikkusen enemmän. Eli on selkeästi positiivisia tunteita, isä heltyy esimerkiksi. Katsotaan siitä kreikankielistä sanaa vähän tarkemmin hetken kuluttua. Siellä mainitaan ilojuhla, eli siinä tulee tämä ilon näkemys selkeästi esiin. Ja sitten siellä kerrotaan muun muassa, että vanhempi veli suuttu ja näin päin pois. Ja tuhlaajapoika, jos ei ole tuttu kertomus, niin siinä on isällä 2 poikaa. Nuorempi pojista pyytää ennakkoperintöä. Voi ajatella, että tutkimus vähän on erimielistä, että mitä se tarkoittaa, mutta ehkä se voisi tiivistää, että näytti keskisormea sille isälleen ja lähti sitten sillä saamalla omaisuudella maailmalle rilluttelemaan. No siinä tulee vähän niin kuin itku pitkästä ilosta siellä ja joutuu sitten vaikeuksiin ja sitten tilanne menee suurin piirtein aika kurjaksi. Ei nyt varmaan kovin paljon kurjempi voisi olla tuossa kontekstissa, että jos ei edes sikojen ruokaa saa syödä ja ajatellaan, että sieltä oli juutalaisuudessa saastaisia eläimiä, niin ei kovin hyvin mennyt. No, siinä tulee sitten, poika lähtee takaisin isän luo, isä heltyy, järjestää bileet pojan kunniaksi, ja sitten vanhempi veli vetää herneen nenää, että hän on ollut täällä kunnollisesti tekemässä kaiken, mitä on vaadittu, ja koskaan ei ole hänelle bileitä järjestetty, ja nyt sitten tämä rilluttelija, kun tulee takaisin, niin sitten sille järjestetään bileet, että ei ole reilua. Ja isä sitten yrittää suostutella, että tussakin nyt sinne bileisiin, ja tämä jää vähän kesken tämä tarina, että mitä siinä sitten tapahtuu. Lähdetään taas ensimmäiseltä tasolta liikkeelle, mitä tunteita siellä kertomuksen sisällä esiintyy. Ja siellä mainitaan suoraan tämä myötätunto, isä näki hänet ja heltyi, esplaknistee, eli meni sisuskalut solmuun tai jotenkin tällä tavalla sitä voidaan vissiin suomentaa kanssa. Eli myötätunto näkee jonkun, joka on avun tarpeessa, jolta puuttuu jotain, aiheuttaa myötätunnon ja myötätunto johtaa jollain tavalla auttavaan käytökseen. Eli isä juoksee poikaa vastaan, antaa vaatteet, järjestetään juhlat, missä nyt on sitä ruokaakin tulossa. Eli tavallaan tulee se toisen tarve huomioitua. Sitten siellä tulee tämä ilojuhlan näkökulma esiin, eli iloisuus, ja ilossa on 2 eri tavallaan kategoriaa. Toinen on tämmöinen niin kuin yhteisöllinen jaettu ilo, mikä keskittyy siihen yhteiseen niin kuin, iloon. Ja sen takia esimerkiksi juhlat on tämmöinen niin kuin ilon ilmenemismuoto, ihan niin kuin tässä vertauksessa. Eli sitä pyritään jakamaan, ja tämä on semmoista siis niin kuin yhteisöä rakentavaa iloa, semmoista niin kuin mikä on pitkäkestoisempaa ja kantaa hedelmää sitten vielä myöhemminkin. Ja tässä nyt tietysti ilon aiheuttajana se, että kuolleeksi luultu poika olikin herännyt henkiin, tuli kotiin, niin ei mikään ihme, että siinä on iloinen olo isällä sitten. No, sitten siellä mainitaan tämä suuttumus, eli vanhempi veli suuttu. Todennäköisesti taustalla se epäreiluuden kokemus. Varmaan meillä aika monella saattaa olla sisaruksia tai muuten, ja epäreiluuden kokemukset hyvinkin saattaa olla tuttuja, että ei mennyt nallekarkit tasan tai jotain vastaavaa. Eli siellä on se, ja suuttumuksessa on sitten se näkökulma, että, ja se siis niin kuin oli edellisen esimerkin kohdalla puhetta, että se johtaa jonkinlaiseen tämmöiseen niin kuin kostoon tai haluaa vahingoittaa jotain. Mutta suuttumuksessa on se, että se usein vahingoittaa myös sitä henkilöä,
joka on suuttu. Ja tässä vertauksessa nyt se vanhempi veli, jos se pitää siitä suuttumuksestaan kiinni ja jää ulos niistä juhlista, niin ei se saa silloinkaan niitä juhlia, mistä se sille isälle valittaa, että ei se ollut koskaan aikaisemmin saanut. Ja tämä on niin kuin mielenkiintoinen tässä vertauksessa niin kuin kokonaisuutena, että jos ajatellaan, että miten se tarina etenee, niin ensin siellä on tämä nuorempi veli, niin sillä menee vertauksen alkupuolella aika surkeasti, ja sitten se pääsee sinne juhliin, taas on asiat hyvin. Vanhemmalla veljellä tuli koko vertauksen ajan ollut asiat ihan hyvin, mutta sitten loppupuolella näyttääkin, että on aika huonosti, jos se jää sinne ulkopuolelle. Eli tavallaan niin kuin nämä ilo ja suru, hyvä ja huono kohtalo on vähän niin kuin kulkee niin kuin rinnakkain tässä kertomuksessa. Ja mielenkiintoista tässä nyt on, että tämä vanhemman veljen suuttumus, niin se kohdistaa sen siihen isään, eikä suinkaan siihen veljeen, joka lähti sinne maailmalle seikkailemaan. Niin siinä on myös sitä, että tämä isä on niin kuin tavallaan tulilinjalla siinä. No, sitten siellä on voimakkaita viitteitä. Tämä nuoremman veljen holtiton elämä, ja nyt tullaan tähän toiseen onnellisuuden lajiin, tämmöiseen hedonistiseen, itseensä keskittyvään onnellisuuteen, mitä kuvastaa hyvin, että se pisti siellä rahat menemään, kun oli siellä maailmalla. Ja tämä on semmoista aika lyhytjänteistä, ei kovin rakentavaa, ja vertaus kuvaa hyvin, kun rahat loppui, niin alkoi mennä aika surkeasti sen jälkeen. Eli tähän erityisesti nyt voisi ajatella, että viittaa itku pitkästä ilosta tai näin päin pois. No sitten jos ajatellaan sitä nuoremman veljen vaikeaa tilannetta, eli tosiaan niin kuin on hirmuinen nälkä, sikopaimenena, jos ajatellaan, että juutalaisuudessa sieltä oli saastaisia eläimiä. Ja saastainen eläin saa syödä jotain ruokaa, ja itse ei saa syödä edes sitä ruokaa. Niin ei niin kuin hirveästi enää heikommin voisi mennä tässä vaiheessa. Ja varmaan jonkinlaista inhoa siellä näistä sijoista, omasta tilanteesta, miten se oma tilanne on sinne päätynyt, ja myös häpeää, mistä saattaa kuvata se, että millä tavalla tämä nuorempi veli sitten suunnitteli, että hän sitten isälleen sanoo, että ei ole enää sen arvoinen, että kutsuttaisiin tämän isän pojaksi. No, sitten voisi kuvitella, että kun isä sanoo, että poika nousi ikään kuin kuolleista tai heräsi kuolleista, niin kyllä siinä varmaan jonkinlainen yllätyskin on ollut taustalla. Ja se yllätys vaihtuu sitten nopeasti siihen iloon, mitä sitten kuvataan sillä ilojuhlalla myös tuolla. Jos lähdetään katsomaan sitä vertauksen kontekstia, eli tässä on siis 3 vertausta hyvin lähellä toisiaan. Siinä on vertaus kadonneesta lampaasta, sitten on vertaus tästä kadonneesta kolikosta ja sitten on tuhlaajapoika vielä kolmantena. Ja ennen näitä kaikkia vertauksia, niin fariseukset ja lainopettajat on paheksunut sitä, että Jeesus syö syntisten kanssa. Ja tässä niin kuin mietitään sitä tarinan imua, niin toihan on melkoista tunteiden vuoristorataa. Siis kumminkin, jos ajatellaan, niin se on suhteellisen lyhyt kertomus, mutta siellä mennään niin kuin moneen eri tunteeseen, ja ne siellä sitten vaikuttaa niin kuin eri tavalla. Niin kuin oli puhetta tästä nuorempi veli, tavallaan synkästä tilanteesta parempaa, ja vanhempi veli nyt sitten uhkaa, että saattaa mennä sitten huonoon suuntaan se tilanne. No sitten tämä on siinä mielessä mielenkiintoinen vertaus tai tarina ylipäätään, että siinä samaistumiskohde vaihtuu. Ensimmäisessä osiossa on selkeästi painopiste tässä nuoremmassa veljessä. Kuvaillaan sitä hänen tilannettaan, kuvataan hänen ajatuksiaan, hänen surkeaa kohtaloaan. Ja sitten kun se palaa sinne kotiin, niin sitten spotti kiinnittyykin siihen isään, hänen tunteisiin, millä tavalla hän reagoi, mitä hän tekee. Ja sitten lopussa vielä vaihdetaan tähän vanhempaan veljeen. Hän on suuttunut, minkä takia hän on suuttunut. Ja sitten vähän vielä palataan takaisin isään, joka yrittää suostutella sitä vanhempaa veljeäkin tulemaan mukaan niihin bileisiin. No, tietyllä tavalla, jos ajatellaan, että miten ne kertomuksen tunteet menee, niin ajattelen, että fariseukset ja lainopettajat ehkä helpommin samaistuu siihen vanhempaan veljeen. Voisi ajatella, että publikaanit ja syntiset ehkä sitten helpommin nuorempaan veljeen, mutta nämä ei niin kuin sulje pois sitä, että etteikö fariseus pystyisi vaikka kuvittelemaan sitä, miten sillä nuoremmalla veljellä menee.
Se on yleisinhimillinen kokemus, että aina välillä on tullut töppäiltyä itse kunkin, niin se antaa sen samaistumispinnan sille, että vaikka kuinka olisi kunnon fariseus ja lainopettaja, niin siitä huolimatta pystyy samaistumaan siihen nuorempaan veljeen, jolla ei mennyt kaikki ihan nappiin. Mutta kuitenkin tietysti siinä on se vanhemman veljen näkökulma erityisesti. Ja sama sitten tietysti pätee näihin publikaaneihin ja syntisiin, että kyllä heilläkin varmasti on ollut tilanteita, jolloin he on kokenut sitä, että heitä on kohdeltu epäreilusti. Eli löytyy sitä samaistumispintaa. Ja sitten jos ajatellaan tuota yleisöä, niin suurin osa heistä on siellä miehiä. Eli jos ei nyt ole omia lapsia, niin ainakin on sitten se oma isä. Eli pystyy jollain tavalla ymmärtämään myös sitä isän näkökulmaa. Totta kai jos on naisia paikalla, niin totta kai vanhemman näkökulma jollain tavalla siinäkin. Mutta nyt nämä ammatinharjoittajat, mitkä tuossa on mainittu, niin tuohon aikaan taisi miehiä aika pitkälle olla. Eli ne niin kuin kertomuksen tunteet vie mukanaan. Ja tietyllä tavalla se myös niin kuin auttaa ymmärtämään sitä toista. Eli jos ajatellaan nyt sitä fariseusta, joka kuulee tästä nuoremman veljen surkeasta kohtalosta, niin ehkä se auttaa ymmärtämään, että ei näillä publikaaneilla ja syntisilläkään se elämä nyt pelkkää ruusuilla tanssimista ole. Että siinä oli se kurja kohtalo. Tai sitten nämä publikaanit ja muut syntiset niin auttaa ymmärtämään, että ehkä nämä fariseukset ja lainopettajat kokee, että tämä nyt on epäreilua, että Jeesus on heidän kanssaan, eikä sitten näiden, sanotaan nyt, uskonnollisten ammattilaisten kanssa. Niin tavallaan se on tietyllä tavalla semmoista siltojen rakentamista siihen. Sitten jos miettii kertomuksen kokonaisuuden herättämiä tunteita, niin siinä kertomuksessa on yllättäviä elementtejä, erityisesti isän reaktio. Mietin siis, niin kuin, että jos on poika lähtenyt maailmalle ja niin ikään kuin näyttänyt keskaria siinä samalla ja sitten tulee lakkikourassa takaisin, niin kyllä siinä varmasti olisi houkutus sanoa, että no siitä sait tai jotain vastaavaa ennen kuin tavallaan järjestää ne juhlat. Mutta isällä nyt ei tämmöistä ole. Ja sitten tavallaan myös tämä niin kuin onnellisuuden näkökulma. Ja tämä nyt mä ajattelen, että tämä niin kuin erityisesti henkilöityy siihen isään. Eli tavallaan se kokemus siitä, että tulee hyväksytyksi omana itsenään, vaikka on kuinka paljon töppäily, niin onhan se hirveän pysäyttävä ja koskettava juttu. Ja tässä on sitten myös semmoista retorista tulokulmaa, että vaikka se samaistumiskohde siirtyy, niin tavallaan se hyvä olo, mitä tuntee siitä isän reaktiosta, niin vaikuttaa edelleen taustalla. Eli kun se isä kutsuu sitä vanhempaa veljeä juhlaan, Jeesus pyrkii suostuttelemaan, että tulkaa te nyt fariseukset ja lainopettajat tänne kanssa syömään, niin siellä taustalla vaikuttaa se isän reaktio. Ja kuka nyt haluaisi tuommoiselle isälle tuottaa niin kuin pahaa mieltä tavallaan siinä tarinan maailmassa, evankeliumin maailmassa. Koska siis vanhempi velihän ei ole kokenut tätä isän reaktiota, mutta yleisöt on. Eli se niin kuin pyrkii myös tällä tavalla vähän niin kuin, sanotaanko, puskan takaa suostuttelemaan sitten näillä tunteilla. Ja lopussa tarjotaan 2 vaihtoehtoa pallo yleisöllä, eli pyrittekö tähän niin kuin onnelliseen kohtaloon vai surulliseen kohtaloon. Eli tavallaan se, että haluatteko olla ikään kuin oikeassa yksin, ulkona, poissa siitä ilosta, vai haluatteko myöntää, että okei, voidaan olla oikeassa, mutta ehkä se nyt ei ole sit niin tärkeää ja tulla sinne samaan juhlaan muiden kanssa. Ja sitten jos vielä otetaan tämä 3. taso, eli tavallaan sisäislukija on ohjattu taas Jeesuksen puolelle, ja sitten nämä lainopettajat ja fariseukset on vastustajia, eli sisäislukija ottaa Jeesuksen sanat paljon enemmän tosissaan kuin tämä evankeliumitekstin sisällä oleva yleisö, fariseukset ja lainopettajat. Ja tavallaan niin kuin tämä kertomuksen imu ja samaistuminen toimii tälle ihanne lukijalle vähän samalla tavalla kuin fariseukselle ja lainopettajille. Toki siinä ei ehkä ole samanlaista ohjausta siihen samaistumiskohteeseen vanhempana veljenä kuin fariseukset ja lainopettajat. Toki voidaan ajatella sitten, että jos sisäislukija suhtautuu puolestaan fariseuksiin ja lainopettajiin vähän semmoisena epämääräisenä porukkana, niin sitten siinä tavallaan tulee vähän niin kuin ansa myös sille sisäislukijalle, että jos
kritisoi fariseuksia ja lainopettajia suhtautumasta syntisiin ja publikaaneihin tai nuorempaan veljeen tietyllä tavalla, suhtautuuko sisäisyleisö sitten fariseuksiin ja lainopettajiin itse samalla tavalla, mistä tavallaan heitä kritisoi. Eli siellä voi olla tämmöinen ansa myös rakennettuna sisään, joissain vertauksissa on. Ja sama sisäisyleisölle tämä surullinen ja iloinen vaihtoehto, eli tavallaan se pallo ikään kuin ajatellaan, että tämä vertaus pyrkii semmoista yhteisöllisyyttä rakentamaan sitä, että porukka voisi niin kuin olla keskenään. Sen isän pointtihan se, mitä se haluaa siinä on, että sen molemmat pojat olisivat niissä samoissa juhlissa sen kanssa. Ja pojilla on sitten omat erilaiset syynsä, minkä takia he ei niihin alun perin tullut tai ei lopulta haluaisi välttämättä tulla. Tavallaan se pallo jää sitten yleisölle, mitä se vanhempi veli tässä yhteydessä tekee. No tavallaan, jos ajatellaan johtopäätöksiä tästä, niin se isän myötätunto on siellä keskiössä. Jos ajatellaan tuhlaajapoika on yksi tunnetuimmista tai pidetyimmistä vertauksista, ehkä kaikista pidetyin. Ja mä ajattelen, että se liittyy hyvin voimakkaasti tuohon, että millä tavalla se isä ottaa sen pojan vastaan. Ja valitettavan usein tämä vertaus lopetetaan siihen, että kun ne on siellä bilettämässä, unohdetaan se vanhempi veli kokonaan. Mutta se jatkuu. Eli tavallaan, mitä sitten, jos se isä osoittaa saman verran tai vähän vielä enemmän hyvyyttä jollekin toiselle ihmiselle, vaikka ärsyttävälle naapurille, joka luukuttaa musiikit kaikkea yötä tai jotain vastaavaa, niin onko se silloin, että pyrkii niin kuin omimaan sen isän hyvyyden itselleen, mutta ei ehkä soisi sitä sille toiselle henkilölle, joka tuntuu jollain tavalla ärsyttävältä tai että on epäreiluna tai näin päin pois. Eli tavallaan tässä tulee se sama pallo yleisölle. Eli onko valmis vähän niin kuin nielemään sitä suuttumustaan, ylpeyttään menemään sinne juhlaan, vai haluaako olla ehkä ihan oikeutetusti oikeassa, jos se tarkoittaa sitä, että tulee se huono kohtalo itselleen, joutuu olemaan yksin siellä ulkona. Ja tässä myös tämä niin kuin eri näkökulmien ymmärrys, eli tavallaan kun vertauksessa mennään sisälle, nuoremman veljen pään sisälle, isän pään sisälle ja vanhemman veljen pään sisälle, niin se auttaa ymmärtämään näitä erilaisia lähestymistapoja paremmin. Ja mä ajattelen, että tämä on niin kuin hyvin puhutteleva vertaus myös niin kuin meidän aikana. Jos olette viimeisintä kirkolliskokouskeskustelua seurannut, niin ehkä jonkinlaista yleistä ymmärrystä kaivattaisiin siihen, että millä tavalla eri porukat ajattelee. Tai jos ajatellaan vaikka somekuplia, millä tavalla sieltä huudellaan niihin naapuripoteroihin ja näin päin pois, niin ehkä siellä kaivattaisiin vähän enemmän sitä semmoista toisen näkökulman ymmärrystä, mitä tämän tyyppinen kertomus pystyy tarjoamaan. Eli ajattelen, että se on niin kuin hyvin ajankohtaista. No sitten jos otetaan vielä lyhyesti yleisesti kertomuksista, niin kertomukset hyödyntää tunteita, ne imasee yleisön mukaansa, mutta se samaistumiskohteen löytyminen saattaa aina välillä olla pikkusen haasteellisempaa. Sitten tunteiden analysointi voi auttaa löytämään uusia näkökulmia niihin kertomuksiin. Esimerkiksi tämä veron maksaminen keisarille, kuinka tärkeää se on se, että on sitten valmis antamaan itsensä Jumalalle, mitä esimerkiksi kommentaarit ei tuo esiin kovin voimakkaasti. Ja sitten myös tämä, että eri yleisöryhmien välillä voi olla eroja. Eli jos vaikka vertaus kerrotaan fariseuksille ja lainopettajille, niin he ei välttämättä reagoi siihen ihan samalla tavalla kuin vaikka tämän päivän lukija. Jos me tarkastellaan sitä kertomusta pelkästään tämän päivän lukijan näkökulmasta, me saatetaan missata sen koko kertomuksen pointti, koska me ei huomioida sitä, kenelle se on alun perin kerrottu siellä evankeliumitekstissä. Tavallaan näiden tasojen muistaminen myös. Yleisimpiä tunteita, mitä käytetään kertomuksissa, erityisesti vertauksissa, on yllätys, eli se pyrkii herättämään ja vangitsemaan sitä mielenkiintoa. Tuolla nyt on joitain menetelmiä mainittu, millä yllätystä pyritään aiheuttamaan. Pelko on toinen aika yleinen. Eli siinä mielessä niin kuin, retorisesti tarkoituksellinen, koska pelko on tehokkain tunne suostutteluun. Jos sitä annostellaan oikein ja annetaan joku selkeä suunta, mihin kun lähtee, niin ei tarvitse olla enää huolissaan. Hyvä esimerkki viime vuosilta on nämä koronatiedotus.
koronarajoituksiin liittyen, niissä hyödynnettiin pelkoa retorisena tehokeinona. Ja yleensä näissä kertomuksissa on sitten kontrastina jonkinlainen hyvä kohtalo myös. Ja sitten mikään metodi ei ole täydellinen, tuolla nyt muutamia esimerkkejä, eli aika niukkoja ilmasultaan, kaikki tunteet ei toimi tai tunteet ei toimi niin kuin kellokoneisto, ja joissain voi tulla vähän raskautta sitten siihen metodiin ja saattaa vahvistaa olemassa olevia johtopäätöksiä. Jos haluaa analysoida kertomuksia perusteellisesti, niin mun mielestä tunteita ei voi sivuuttaa, koska ne on oleellinen osa sitä kertomusta. Ja sitten jos miettii Raamatun kertomuksia, niin ne on teologian taustalla jollain tavalla. Ja sitten, että onko ne tunteet tiedostettu sieltä? Onko ne ihan vaan niin kuin jossain taustalla vaikuttanut, että teologia on tehty tietyllä tavalla, on ajateltu, että tässä nyt järkevästi pelkästään tehdään, mutta jos siellä onkin tunteet vaikuttanut siihen, että millä tavalla ne tekstit on ohjannut tuntemaan. Ja jos tämmöistä ei ole tiedostettu, niin millä tavalla se on sitten vaikuttanut? Tai sitten ihan käytännön sovelluksia, eli jos tunteet saa ihmiset liikkeelle, vaikuttaa ihmisten päätöksiin, niin tiedostetaanko tämä ja hyödynnetäänkö niitä ja kuinka paljon niitä on sitten sopivaa hyödyntää. Esimerkiksi nyt sitten vaikka kirkollisessa tai seurakunnallisessa kontekstissa tai sanotaan nyt vaikka yliopiston johtotehtävissä, jos haluaa ohjata porukkaa tiettyyn suuntaan. Nimittäin ainakin populaarikulttuurissa tunnevaikuttamista hyödynnetään, poliitikot hyödyntää tunnevaikuttamista ja markkinointi hyödyntää tunnevaikuttamista aika voimakkaasti. Kiitokset mielenkiinnosta ja nyt meillä taitaa olla mahdollisuuksia sitten keskusteluun tai kysymyksiin.